No niin, tervetuloa taas Farming Simulator 25 parian Lemmy Shed-karttaan. Ja taas niinku kuvista näkyy, niin ollaan tehty toimeksiantoja jonkun verran. Ja tai no, jonkun verran. Joka päivähän näitä tulee tehtyä. Mutta nyt ollaan helmikuussa. Voitais muuten oikeastaan ensi töikseen kuitata toi keikka tosta pois. Et nyt pankkitili näyttää 33 tonnia. Ja nyt tää kuukaus on se, kun me aletaan myymään meidän tavaroita. Kaikkia muita paitsi periaatteessa nää etanat ja sitten se viini, se ei ole vielä valmista, mutta kaikki muut käytännössä laitetaan lihoiksi tai mitä nää nyt sitten onkaan. Mites täällä? Ei tulee kohta tavaraa. Täällä on pirusti tavaraa näköjään. Sinne pitää saada hakea vettä vielä. Noistakin voitais myydä melkein vaikka kaikki. Mä voisin... Katsotaas miten täällä on. Täällä on No oikeastaan täällä on vähän niinku kaikki. Se on lehtisalaattikin 2300 litraa ja täälläkin on saman verran. Ne on oikeastaan nuo lehtisalaatit voidaan antaa mennä. Sieltä tulee kuitenkin sit lisää. Ja tomaattia meillä on täällä aika paljon. Et tässä on 5. Täällä on 7 lavaa. Ja täällä on toiset, kun täällä on enemmän. Täällä on 9 lavaa, kohta 10 lavaa. Omenaa meillä on 6, melkein 7 lavaa. Sieltä tulee 7, tulee ihan just. Ja sitten siellä oli muistaakseni 11 lavaa oli mehua. Me voitaisiin oikeastaan ne mehut käydä myymässä ensin, koska meidän pitää muuttaa toi meidän kärry sitten takaisin tohon niinku vähän niinku paalikärryksi tai lavaksi. Ja eilen illalla muuten mä laitoin tohon näihin kaikkiin meidän molempiin kasvihuoneisiin ja sitten tohon omenatarhaan, niin mä laitoin täältä kaikki mitä tuli se 17 000 litraa. Ja sitten sen jälkeen mä tyhjensin nuo kasvihuoneet siitä wasteista ja sitten hain 2 kuormaa lantaa, niin täällä on nyt melkein 30 000 litraa tulossa kompostia. Se oli, mitä se oli, 67%. Et sillä saadaan. Ja me on nyt vähän pähkäily tässä muuten sitä, että toi 3. etanahuone, niin se luultavasti lähtee, koska meillä ei riitä sinne mikään tavara käytännössä. Ja toi pyörittää just pyörittää 2 toi kolmannen jos ottaa, niin sitten alkaa niinku vähän yskimään, että tarvitsisi tollasen toisen jauholaitoksen, niin se on vähän huono juttu. Mut joo, käydään myymässä meidän ensimmäinen mehut. Mä en vielä tiedä, että laitanko minä sinne yhden mehun sinne viinitarhaan, kun se rupeaa olemaan se ensimmäinen tonkka niin kuin valmis sieltä, mutta se on
vähän silleen, että se ei ehdi tähän päivään millään, enkä tiedä tehtiinkö ensi kuuksi se ensimmäinen. Niin se on vähän semmonen. Siinä on tehty jännästi, että se niin on 0,9 se, mitä 1000 litrasta tulee, niin siellä on käytännössä niin kuin pakotettuna pitää laittaa aina niin kuin 3-4 kuukauden välein ehkä yksi pönttö sinne. Mutta ui. Mennään tohon. Nyt ollaan varmaan triggerillä ihan mukavasti. Mennään sitten tältä puolelta, kun ei mukaan päästä paremmin. Missä se on? Siinähän se on. Mukauta. Paalinaukin vaunu. Ei maksa mitään. Noin. Ja mä veikkaan, että tästä tulee aika moinen muutosten tuulet tästä päivästä. Tai ainakin niin mä toivon. Mä en vielä ehkä paljasta, että mikä tässä on tää kupletin juoni. Siirretään tää meidän kupota, joka muuten varmaan myydään pois, koska tälle ei ole oikeastaan mitään käyttöä meillä. Tää on ihan turhan panttina. Meillä pyörii toi jätetään kärry siihen ja ei muuta kuin aletaan lastaamaan näitä meidän ensimmäisiä mehuja sitten myyntiin. Katsotaan kuinka monta saadaan kerralla tohon kärryyn. Varmaan hirveitä. Veikkaan, että meidän pitää vetää 2 keikkaa. No en tiedä, siihen saattais mennä. Jos vähän ylittää niin saattaa. Menisikö siihen 9? Ei siihen kyllä mene mitenkään 9. No niin. Oikastaan vielä. Katsotaan, jos saatais tohon. Noin. Mä veikkaan, että tää on tuhoon tuomittu yritys kyllä. No ei. Se on aika hyvä. Pistetään liinaa kiinni. Siinä on nyt 4 lavaa.
Mut joo, mie lastaan nää ja nähdään sitten tuolla kylillä. Tää kattoo vähän, että mihin näitä sitten lähtee myymään, koska niissäkin taisi olla aika paljon hinnan eroa. Mut joo, mie lastailen nää, niin nähdään kohta puoliin. No niin, nyt on rypälemehut on lastattu. Ja 10 000 litraa on mukana. Ja käydään myymässä nää. Mie vähän tossa pähkäilin, että mihin näitä sitten myy, kun parhaan summan antaa toi Palekni tuolta. Mut se on juna ja sinne pitää juna vuokrata. Mä en ehkä siihen nyt lähde. Sitten toi Grape Juice, se on meidän oma. Farmer Shoppiin ei pääse. Nämä 3, mitkä on niinku antaa eniten, niin Village Market Square antaa seuraavaksi parhaan ilmeisesti. Niin laitetaan täppä sinne ja katsotaan missä se on. Se on tuolla. Niin se on siellä torilla. Mennään torille myymään sitten rypälemehua, niin katsotaan. Saadaan varmaan tästä ihan sievonen. Se on semmonen vajaa 75 000 siitä pitäisi tulla. Mut ihan mielenkiinnosta niin näen, että toi on toi yksi myyntipiste, niin se on vähän hämärän peitossa. Se on ilmeisesti nyt silleen, että se pitää se rakentaa se plotti 240 siihen ennen kuin siellä pystyy myymään mitään sinne. Se oli se sama, missä mulla tuli ongelmia sen sinapin myynnin kanssa ja jonkun muunkin tuotteen kanssa on ollut sellaista ongelmaa, että sitä ei saanut niinku myytyy sinne. Mutta toivotaan nyt, että nää saadaan myytyä tuohon torille. Ja miksei saatas. Niin jos päästään tonne 110 me ei kyllä päästä, mutta yli 100 tonnin pitäisi mennä, että heilahtaa. Nyt tulee varmaan jonkunlainen tilanne päällä. Katsotaan mitä tästä sitten lävähtää. Otetaan tosta varovasti liinat pois ja sieltähän, okei, sieltä tuli kyllä aika paljon enemmän kuin luulin. 98 000. Okei. Meillä on toi 50 tonnia lainaa tuolla. Myydyt tuotteet 98 990. Toi muut 2200. Tämähän muuttikin tän aika niinku jännällä tavalla tän homman. Sieltä tuli paljon enemmän kuin minä osasin odottaakaan. Mut joo. Nyt ajellaan tuonne Etanavarmille ja lastataan siellä sitten lisää myytävää tavaraa, mut joo, nähdään kohta siellä. No niin, nyt ollaan täällä Etanafarmilla ja mä ajattelin tossa, että
mitäs tää omena juttu? No omenoita nyt ei hetkeen tuu. Otetaan tosta noin 7 omenalavaa ja mietin, että jos otetaan nämä omenat ja sitten esimerkiksi sienet siihen ja käydään nää myymässä. Niin katsotaan minkälainen hinta näistä sitten saadaan. Tosiaan noista mehuista saatiin paljon enemmän kuin luultiin. Että toivottavasti sama meininki jatkuu näillä muillakin tuotteilla, niin sittenhän toi pankkitili rupeaa näyttää jo ihan hyvälle. Tuohon. Oikeastaan voitaisiin ottaa tää silleen, että katsotaan nyt miten. Pistetään tuohon vaan 2 lavaa tuohon noin. Noin. Tää on jotenkin vähän isompia nämä lavat nyt kun tuossa. Noilla mehuilla. Lastataan nää kyytiin ja nyt tullaan pikkasen liian kovaa jo vähän tähän. Saataisko me mahtumaan tähän 6 lavaa tähän pohjalle sit? Voisi olla aika hyvä. Kyllä mä luulen, että me siihen saadaan. Vielä kun tehdään tälleen. Tää on kyllä aina riski avata näitä liinoja, mutta nyt se saattoi olla ihan hyvä ratkaisu. Oi, siihen menee vielä 1 rivi ja sitten yksi lava omenoita päälle ja käydään hakemassa ne 3 tai 4 lavaa sitten noita sieniä sieltä. No niin, nyt ollaan rautatieasemalla ja otetaan siitä 14, melkein 15 tonnia tuli. Täältä ei pääsekään. Ehkä parempi kääntää täällä ympäri, kun lähteä tuolta kiertämään. Ois sieltäkin päässyt ton rampin kautta, mutta joo. Mitäs me ollaan nyt tänään sitten katsotaan nopeasti tuo rahatilanne tai myydyt tuotteet. 113 000. No kyllä se minulle kelpaa. Et minä laskin, että jos niistä oltais saatu 100, vähän yli 100 tonnin siitä ja sitten tosta se 13 000. Ajattelin, että sellainen olisi ollut joku 116, 117 000, mutta meillähän on 30, melkein 40 000 enemmän kuin ajateltiin. Ja vielä on lisää myytävää.
No niin, nyt ollaan tomaatit lastattu ja ollaan melkein tuossa myyntipaikalla myyään tuohon torille. Ja katsotaan kuinka paljon saadaan. Meillä on 12 000 litraa tomaattia kyydissä ja tässä oli jotain tonnin paikkeilla oli. Siitä tuli 16 000 tuli. Vähän tuli ekstraa. Se on oikein hyvä. Meillä on siellä vielä 10 lavaa lehtisalaattia ja sitten on 5 vai 6 lavaa oli tomaattia. Se toimeksianto siellä ei ollut. Siellä oli yksi puunkaato toimeksianto, minkä minä varmaan suoritan vielä jossain välissä. Käyn sieltä ottamassa vähän reilu tonnin pois ja katsotaan mihin päädytään myynnin jälkeen rahasummassa. Mä veikkaan, että se olisi aika liki sitä 200 tonnia. Kuitenkin, muistaakseni lehtisalaatista maksettiinko siitä peräti 2 tonnia. Ja sittenhän maksetaan pikkasen enemmän siitä. Siinä kohtaa ja joku varmaan päin meihin. Joo, 2 tonnia ja sitten siitä maksetaan pikkasen enemmän, niin 10 vai sitä 20. Jos sitten 25 tonnia tulisi niistä, oltais sitten saassa 90 ja sitten niistä 6 lavasta, niin joo, se aika liki 200 tonnia varmaan tulee. Mä tiedän, saadaanko me tähän samalle lavalle tää kärrylle nyt niitä vitsi kun ärsyttää toi ruoho tossa. Saiskohan se jotenkin maalattua tosta pois. Pitää katsoa jossain välissä. Jossain välissä sitten. Mitenhän muuten meidän äsken käydä vilkaisemassa toi meidän täällä nämä meidän tuotannot. Mites nää seilaa? No täällä on 686 litraa ja täällä on sitten oho, siellä on 923 litraa jo. Sieltä tulee kohta lavallinen. Tossa olisi vehnääkin. Ja minä mietin ton puimurin minä varmaan myyn. Että sille nyt ei ole hirveästi ollut käyttöä tässä kartassa nyt silloin yhden kerran puitu sitten. Tai oikeastaan niinku tolla puimurilla on ne jo puitu kerta. Sitten meidän pitää muuten jossain välissä lannottaa noin. Ja on tässä kyllä hommaa. Mut minä mietin sellaista, että että kun me saadaan nyt tästä niinku aika hyvät rahat, niin minä päätin tossa silleen, että minä otan sit lainaa niinku sen verran. Saman verran saan ottaa lainaa kuin mitä minulla on käteistä siinä hetkellä, kun on kaikki myyty ja silleen. Ja sit katsotaan, jos saatais ostettua tosiaan se tuo päämaatila ja päästäs vähän takaisin sille vitsi mua ärsyttää nää mukavuusalueelle päästäs eläintenhoitoon sun muuhun. Tää on vähän meikäläisellä tällä lievästi sanottuna tällaista opiskelua tai opettelua. Katsotaas täältä mitä täällä on vielä, miksei siihen no
Ehkä me jotenkin... Eli näet on se 6 lavaa sitten. Vitsi, kun se spoonaa toho. Mä ajattelin, että se ei siihen spoonais, mut spoonashan se. Noin se. Otetaan siitä ensimmäinen pari uunista ulos siitä ja jos saadaan. En tiedä kuka ne on laittanut näin lähekkäin toisiaan nämä tomaatti- tai kasvihuoneet. Joku hölmöhän se on ollut. Noin. Sitten haetaan lisää. Mut tää on aika pitkälti... Oi vitsi. Aika pitkälti ollut tämmönen... Toikin tekis mieli myydä kyllä tuo kolmas etana piste. Me on vähän noista etanoitten suhteen niin vähän skeptinen nyt, että mä en oikein tiedä, että onko se nyt ihan vörtti. Mut lähinnä senkin takia mä muuten haluan sen päämaatilan, että me pystyttäisiin sitten tuottamaan voita meille. Niin sitten saatais tehtyä noi etanat sitten. Se kuitenkin se kuusinkertaistaa niiden arvon, kun ne keitetään. Mut mie en sit oo oikein tietoinen siitä, että kuinka kauan siinä keittoprosessissa sitten kestää. Tökitääs vähän sen noita. Noin. Pistetään liinat kiinni. Noin. 4 kyydissä ja vielä pitäisi pari mahtua. Ja sitten lastetaan siihen päälle noi salaatit. Ajetaan vaan vähän lähemmäs sitten tuo peräkärry, niin ei tarvi näin kaukaa. Mä en viittinyt tänne sitä tuoda, kun tässä on niin hirveän vähän tilaa sitten kikkailla ton traktorin kanssa. Tässä ei ole hirveästi ei tullut myyntiin mitään traktorilta, paitsi se Valtra oli. Ja vähän toivoisin, että tulisi joku pikkasen tehokkaampi traktori kuin tää, niin. Ja vaikka ollaan 10 ajotuntia, vaikka olisi oikein napakka siihen, mut ui, nyt meinaa kohta kaatua koko roska. Meinas tulla ketsuppia näistä. Hemmetti. Mä vihaan kyllä näitä. Välillä nää on ihan perseestä näitten lastaaminen. Sitten välillä tää on ihan rattosaa puuhaa.
Mut joo, ehkä minä jatkan tota seuraavaa jaksoa sitten. Jätän teille, näette sitten siellä, että minkälaiseen summaan päädyttiin ja mitä me sitten ruvetaan tekemään, tää oli vähän tämmönen tylsähköjakso. Tietysti oppihan tässäkin nyt taas sitten jotain, jos ei muuta, niin peruuttelemaan tällä raktorilla ja penkslaamaan. Noin. Ja sitten tuohon viereen. Ja etkä nyt. Tää on jotenkin tää raktori, mä en ymmärrä mikä tässä sillä niinku on, että monesti niinku vaikka minä pysäytän ja lähden niinku pakittamaan, niin se silti lähtee niinku vähän eteenpäin. Mä en tiedä, onko tässä jotenkin tässä joku vika tässä raktorissa, kun ei mun mielestä muut ole tehnyt silleen, että joskus se ottaa niinku, vai onko sitten vaan noin palletit tekee sen niinku välillä, että se vaikka niinku lähdet pakittamaan, niin se kuitenkin lähtee niinku, siirrä nyt sitä lavaa vähän se. Ei paljon, mutta vähän siinä. Hyvä. Kiltti poika. Sitten pikkasen. Ei. Ne on kohta taas alhaalla nää. Nyt äkkiä liinat kiinni siihen ja lähdetään tonne. Mut hei! Muista tilata kanava ja nähdään sitten seuraavassa jaksossa ja katsotaan missä summassa ollaan ja sitten ja päätin sille, että lainaa saa ottaa just sen verran kun mitä on niinku rahaa tilillä, niin katsotaan jos päästään 200 tonniin, niin sitten myös saadaan ottaa se 150 tonnia lisää, kun meillä on nyt 50 tonnia lainaa, niin ja sitten jos meillä on vähän yli 200 tonnia, niin sitten tietysti saadaan ottaa sen mukaan. Mitenköhän päin minä asettelen tän nyt tähän? Tääkin on oikeesti aika vaikea paikka nyt. Toikaan ei oo kyllä hyvä. Taas minä laitan sen tähän. Jotenkin tälle. Niin sit minä pääsen puottaa tuolta molemmilta puolilta siihen lavaan. Mut minä jatkan täällä ja nähdään myös sit seuraavassa jaksossa. Kiitos kun katoit ja nähdään taas joku päivä.